Ja seuraavaan erään voivat valmistautua Julia, Myry, Elina. Pitäisikö meilläkin olla joku osa, tiedätkö? En mä tiedä, katsotaan miten tää etenee. Oletko nuoret valmiina? Yeah. Täällä järjestettiin Special Olympics National Games lumikenkäily. Sprinttikisat, 100 metrin juoksu. Oliko täällä reilu pikkusen alla 30 osallistujat ja säppinä oli. Järjestötaho oli live opistoja. Olisi täällä varmasti 28 livelaiset, jotka on jollain tavalla myös Special Olympics toimintaan mukaan kisamassa tänään. Säppinä oli mitä mahtavaa ja toivon mukaan nähdään teitäkin ensi kerralla messiin. Ei muuta kuin ihana päivän jatkoa ja talvia teille kaikille. Moikka! Onneksi on. Taas uudestaan! Joo,